sanottiin, Ei pitäisi aina uskoa, mitä sanotaan. Mä en usko. Mä en oo mitään hyvän tekeväisyysväkeä. Ei se mun huoleni oo. Teidän ja kapisi Katrin on paras olla poissa huomenna. Rojut mennessänne. Eipä näy lehdistöä, mutta ulosottomies on taatusti matkalla. Toi on paha sisume. Koirat häädetään nyt tämän miehen toimesta. Tämä mies ei ole maksanut. Nyt hän tulee. Kuka tulee? Ei kun minuun. Ja hän ei ole... Kevin Shepard. Joo. Etsintälupa näihin tiloihin. Teillä on kallis maku, sir. 16 dalmaattialaispentua on varastettu viime yönä. Kevin Shepard, olette pidätetty. Päivää, neiti Simon. Onkohan valvottavianne? Nappasin hänet itse teossa, ja hänet on kirjattu koiran nappaajaksi. Voitko selittää, missä olit viime yönä? Ulkona. Ulkona? Ulkona. No niin, eiköhän jatketa tätä kamariin. Voisiko joku ystävällisesti selventää yksityiskohdat? Ei se mitään. Siitä näkee, että koira kiintyy kehen vaan. Kiitoksia vaan. Ja täytyy lisätä, että te, neiti DeVille, olette paras malliesimerkki parannuksesta, mitä olen koko urani aikana nähnyt. Näkemiin.